Rautakoira hetken kuluttua tuolla kunnanjohtaja haukkuttamaan.
Ja Harri saattoi kertoa tuosta, mistä puhuin aikaisemmin Traficomin edustajan kanssa, että tosiaan taitolentoja täytyy kuulua taitolentokelpoisuus myöskin, että hän pystyy lentämään taitolentoa. Että ennen vanhan lupakirjoja sai esitellä Trafille vanhoja merittäjä, mutta sitten osoittaa hyvin tarkkaan dokumentoitu koulutuspolku, että ihan kuka vaan ei pääse lentämään taitolentoa, vaan siinä täytyy hakea koulutus ja sitten päästä sinne mukaan. Kanto itse, joka tuosta tällä hetkellä ilmassa olevaa OHO-OBO F330 konetta lentää, sanoi, että hän suoritti aikanaan ultrakevyen koneen lupakirjan lentelisten maakuntalentoja. Hän kertoi, että hän oli lomareissulla Floridassa perheen kanssa ja keksi siellä sitten, että käy kokeilemassa taitolentoa kaksitasoisella koneella. Ja sanoi, että ensimmäisen kerran se kuraisin välittömästi ja hän Suomen päästöä liittyy heti urheilutaitolentajiin. Suomen mestaruus hitin organisaatiolle Pankki Tiesti Vasti. Mä ajattelin heti tuossa siitä ääneen, koska edessä on